No niin, terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen tässä. Siis niin, mä just mietin niin ennen kuin mä aloitin pitkästä aikaa, siis niin töistä kännykällä kuvattu video, siis ai että. Sitten on varmaan niinku, siis no, tänä vuonna mä en oo kuvannut, mutta kuvasinko mä edes viime vuonna? Oliko se sitä, siis onko se niinku 2 vuotta? Mä en oikeesti muista. Mutta joo, otetaan arskat pois, niin näette minun kauniit silmäni. Mutta joo, ihan sellaista pikasta, en mä mitään pidempään, mutta tossa on Assembly 2014 alkaa itse asiassa, no koska mä nyt upin varmaan tänään tai huomenna, mutta tänään eli torstaina kun tämän kuvaan, niin alkamassa ja meikäläinen on tulossa ensimmäistä kertaa paikalle. Tää heiluu tää kamera, koska olen tossa. Ja näillä näkymin mä oon tulossa perjantaina varmaan illalla. Näillä näkymin, että mulla on perjantaina vielä töitä. Silloin on kyllä vähän lyhyempi päivä, että työt loppuu 1:30, mutta mä en nyt varmaan ihan heti sitä tähän kuitenkaan menemään, että ehkä joskus 6-7 tienoilla 8 voisin ehkä olla siellä, en tiedä. Ja näillä näkymin ehkä olisin sitten sunnuntaihin asti. Sellaisen nyt tällä hetkellä suunnitelma. Mä en ole ihan varma vielä, mutta tällä hetkellä ainakin veikkaan, että näin tulee käymään. Jos näette meikälänsä siellä, niin tulkaa ihmeessä morjestamaan. Mä oon todennäköisesti siellä yksin jossain pimeässä nurkassa ja itken. Mä en uskalla tehdä siellä mitään. Nyt puutuu käsi jo niinku minuutin jälkeen. Tää vaikuttaa hirveen tökkivältä. Mä en aikaisemmin täällä uudella puhelimella kuvannut. Mutta joo, tosiaan sinne olisi tarkoitus mennä ja saat olla morjestaa ja jutustelemaan. Kyllä mä en pure kovaa. Näin mulle on sanottu joskus. Niin. Mut joo, ei muuta. Nähdään siellä kaikki, jotka tulee. Pistäkää ihmeessä kommentteihin tuloa, ketkä on tulossa, niin joo. Siellä nähdään.